Ottakin kohta näistä yhdellä tänne, että sä voit tänne vaan yhdellä.
Muistakaa se maali edestä sen pelaaja pois. Ei jää maali edestä. Oma pelipaikka, kaikki.
Toiselta puolen kiinni vaan! Koko alaspäin, alaspäin! Alaspäin! Valmiina kaikki! Siellä vaan! Tulee! Valmiina! Hyvä! Noissa jos loppuu tilaa ja vastustaja ihan kiinni siinä ja toinen on maalilla, niin vaikka sitten päädyn kautta vaikka. Ei kiinni! Maalilta ero! Tuleeti! Ei mene! Takaisin! Valmiina! Ottakaa kiekkoa! Hakee! Täysiä!
Tottunut kahteen minuuttiin. Se turnauksessa tottu kahteen minuuttiin, niin tuntuu niin lyhyeltä. Tuntuu niin lyhyeltä toi 90 sekuntia. Hyvä. Hyviä syöttöjä oli siinä. Taistele, taistele! Reesi, mene, mene ja sitten vetopaikkaan. Huuto laajan kautta. Vielä, vielä. Voi maalille. Yppäälle. Peli oli hienoa.